Moi! Tänään otsonoidaan pari huonekalua ja päiväpeitto. Ja koppivaunu otsonoinnissa on se hyvä puoli, ettei tarvitse otsonoida koko kämppää, vaan voidaan otsonoida juuri ne tuotteet, joita halutaan. No niin, nyt on täällä tavarat laitettu valmiiksi ja aloitetaan otsonointi. Pistetään tunnin kello pyörimään. Tässä on tällainen munakello. Ja sitten kun tunti on täynnä, niin tullaan sitten tuulettamaan. Näin se lähtee heti tuottamaan tätä otsonikaasua. Nyt on mukavasti tunti vierähtänyt ja otsonointi on valmis ja voidaan aloittaa tuuletus. Hetken aikaa saa olla ihan ovet auki ja sitten tuotteet voidaan viedä takaisin sisälle. Sinäkin voit tilata otsonointivaunun kotipihaasi tai vaihtoisesti voidaan otsonoida koko talo tai huoneisto. Jätän yhteystietoni tuohon alas videon alapuolelle tai voit soittaa numeroon jättämällä viestin tai laittamalla yhteystiedot web-sivujen kautta, niin otan sinun yhteyttä.